Tervetuloa seuraamme. On koputusohjelman aika, ja tänäänkin mulla on tosi mielenkiintoinen vieras, Joel Viljanen tuolta Porin seudulta. Ootko sä Porista kotoisin? Ei, olen syntynyt sillä seudulla, mutta mä en oikein tiedä, mistä mä olen kotoisin. Kyllä voisin sanoa, että oikeastaan sieltä se lähti tämä, tämä elämä käyntiin, ja lähdettiin maailmalle jo hyvin pienenä, että... Mm kymmenen kuukauden vanhana ja lähdin pois Suomesta isän ja äidin kanssa tuonne Aasian seudulle, eli on laivalla sinne Intia ja Seilonille. Mutta tata, olen elänyt lapsuuteen ja nuoruuteni tuolla Uruvaissa, Etelä-Amerikassa. Ollut enemmän Suomen rajojen ulkopuolella kuin Suomessa oikeastaan. Mutta kyllä mä Porin tunnistan omaksi kotikaupungissa. niin mä rakastan sitä kaukia. Se on kyllä totta. Sä oot lapsuutesi viettänyt Etelä-Amerikassa ja elämäntyösi tehnyt Espanjassa sitten lähetystyössä. Ootko se suomalainen? Oh, kyllä mä tunnen itseni suomalaiseksi ja Suomen siniristiluppu on, on rakas ja Suomen kansallislaulu todella sykähdyttää. Varsinkin silloin, kun sen kuulee tuolla kaukana. Mutta tota, kyllä, mä koen olevani vähän sellainen maailmankansalainen, että olen kotona niin melkein missä maailman, maailman valtiossa tahansa. Voisin näin sanoa sen. Että. Mutta päällimmäisenä tietenkin on totta kai Suomen kansalaisuus ja taivaan kansalaisuus myöskin. Se taitaa olla se tärkein. Kyllä, se on totisesti se. On se Ainoa pysyvä kansalaisuus. Joo. Sun lapsuutesi oli siellä Etelä-Amerikassa. Sä olit siellä maahanmuuttaja. Minkälaisen mielikuva sulla on, mitä sulle tulee mieleen, kun ajattelet niitä varhaisvuosia, kouluvuosia siellä Uruguayessa? Äh, varhaisvuodet ja lapsuus Uruguayssa oli hyvin mielenkiintoista. Siis mä mä pidän sitä suurena rikkautena, että mä olen saanut kasvaa semmoisessa maassa kuin Uruguay, jossa jo voi sanoa, että siellä on kaikista maailman kansoista on väkeä ja sellainen kansojen sulatusuuni, sitähän kutsuttiin toisen maailmansodan aikaan Etelä-Amerikan Sveitsiksi, eli siellä oli väkeä kaikkialta Euroopasta ja, ja Tutustuin eri kansallisuuksiin ja ihmisiin monista maista ja minusta se oli tosi mielenkiintoista. Mä sanon, että tällä tavalla, että, että se, on, se lapsuus on jollakin tavalla kyllä ollut sellaista, sellaista joka. Tota, mä en vaihtaisi pois, vaikka se ei tietenkään helppoa ole siinä mielessä, kun suomalainen, suomalainen on tietenkin ja su suomalainen kulttuuri. Ja meidän perhe oli kumminkin suomalainen, vaikka minä minä tota, siellä on kasvanut, niin, niin tota, hyvin, hyvin sellainen vaiherikasta. Ja, ja, kyllähän me ko koettiin tietenkin olevamme ulkomaalaisia. Meitä pidettiin gringoina, eli amerikkalaisina ulkonäön perusteella ja sillä mutta tota, kyllä se sitten ajan saatossa se samaistuminen siihen kansaan ja se identifioiminen niin syveni ja koimme olevamme osa sitä kansaa, voi sanoa näin. Sun vanhempasi oli siellä lähetystyössä. Millä mielellä sä muistelet sun isä ja äitiä? Hyvin suurella lämmöllä ja kunnioituksella molempia. Isä oli yhden asian mies, mies joka eli evankeliumille ja joka oli suurella asialla. Suurella asialla siellä ja Jumala käytti häntä monella tavalla hyvin voimallisesti ja voi sanoa, että, että isän, elämän jälkeen hänen esimerkki jätti meihin lapsiin syvän, syvän jäljen. Ja, tota, ja, äiti oli se, joka tietenkin piti kodin kotina. Ja hyvin, meillä oli hyvin ihana, ihana, äiti ja kaikki, jotka on äidin tunteneet, sanovat samaa. Että hän, hän julisti ja teki sitä lähetystä ihan eri tavalla sitten kun isä tietenkin hoitaa meitä, eli kotia. Ja Meillä oli todella, todella, turvallinen ja hyvä, hyvä koti ja, ja, rakastimme vanhempiamme ja kunnioitimme heitä. Tietenkin minä, joka olen vanhin poista ja lapsista, niin tota, jollakin tavalla sitten, sitten sellaisen, olemaan sellainen niin auran kärki siinä, siinä sanotaanko tässä, tässä kasvatuskokeilussa, kun meitä oli seitsemän lasta tosiaan mä olin vanhin, mutta, tota, mutta tota, oikein, oikein, hyvällä mielellä ajattelen sitä aikaa. Paljon olisi kerrottavaa erilaisia asioita, mutta mä jouduin siinä vanhemman roolissa kyllä vähän niin kuin puolustamaan näitä, näitä sisaruksia, näitä pienempiä joskus, joskus ihan konkreettisella tavalla, että, että tota, se, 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 vaan oli mun rooli. Ja mä otin sen ihan mielelläni vasta, kun isä oli paljon poissa myöskin, niin jouduin, jouduin sitten siihen tehtävään. Mutta tota, ihan hieno ollut. Joo. Te kävitte varmasti lomilla sitten Suomessa ja... Mutta sitten sä olit 16-vuotias, kun tulitte perheenä tänne lomille ja sä valitsit jäädä tänne yksistäsi. Joo. Käytiin sitä ennen. Silloin käytiin hyvin harvoin kotimaassa viiden, kuuden, seitsemän vuoden välein. Käytiin siinä yhden kerran Suomessa ennen, kuin kun täytin 16, 15, 16 vuotta. Ja, merkittävä siinä on se, että tunnettiin olevamme ulkomaalaisia tietenkin siellä Uruguassa, mutta myöskin <laughs> sitten kun tultiin Suomeen, niin samalla tavalla koettiin olevamme, olevamme tota, täällä vähän vieraita omassa maassa. Että se oli semmoista sopeutumista ja se on ollut osittain sellainen asia, joka on mun elämääni niin kuin sellainen merkannut paljon, että mä oon joutunut sopeutumaan eri, eri tilanteihin ja kulttuureihin. 16-vuotiaana tosiaan mä jäin tänne ihan oma-aloitteisesti, minua ei kukaan pakottanut jäämään, mutta minua on myöskään pakotettu palaamaan Uruguayteen sellaisen ratkaisun, koska ajattelen, että Suomessa nyt on enemmän tulevaisuuden näkymiä kuin siellä köyhässä uruvaissa. Oliko sulla joku tukiverkosto, että vanhemmat uskalsivat jättää sinut tänne? No, minulla oli muutamia, muutamia ystäviä, kyllä. Mä jäin muutamaksi kuukaudessa ensin sellaisen Tuulan ja Lasse Lahden luo tuolle Siikästä Levasiolle ja sitten kävin keskikoulun loppuun ja sieltä sitten menin armeijaan. Ja armeija armeijan jälkeen sitten olin omillani, lähdin työelämään ihan Porissa. Kyllä minulla oli sitten Valerian kotiranta illona hänen vaimonsa myöskin. He oli sellaisia, jotka olivat hyvin läheisiä ja auttoivat minua paljon siinä alkuaikoina. Mutta ennen kaikkea isovanhemmat, Kustaa ja Emilia Viljanen, jotka asuvat tuolla meidän kotitilalla, siellä sukutilalla, tuolla Siikaisissa. Mm. Joo, Lähetys Sarnajien lapsi, uskovaisen perheen poika. Peritkö sinä uskon vanhemmiltasi? <laughs> mä en voi sanoa, että mä olisin perinnyt sitä. Mä saatoin periä joitakin toisia asioita, luonteenpiirteitä vanhemmiltani. vanhemmiltani ja sillä mutta mä en oikein miellä tuota ajatusta, että, että usko peritään. Kyllä se totta kai se vanhempien esimerkki ja se sieme, minkä he kylvi, se esimerkki, minkä jätti, niin totta kai se verkkasi hyvin paljon silloin lapsena. Ja ihan joskus 10-11-12-vuotiaana, en muista tarkkaan, niin kyllä mä muistan, että minulla oli ihan vahva henkilökohtainen usko, että mä olin ihan tehnyt ihan oman ratkaisun minua kukaan siihen niin kuin, pakottanut tai se ei tullut mitenkään siten tota, semmoisena perintönä. Mutta tota, muistan, että silloin täytyy pyöllä hengellä, kävi kasteella sen ikäisenä ihan, ihan tota, oma-aloitteisesti, mutta ne juuret olivat hyvin heiveröiset tietenkin, kun sen ikäisenä sitten tein, tein sen, sen ratkaisun. Mm. Mutta en voi sanoa, että olisin Mites, sit, Miten mites sitten sen uskon kävi, kun jäit Suomeen? Vanhemmat eivät olleet läsnä sun arjessa. Se, se, usko voi sanoa, että se, se häipy jonnekin taustalle, ettei se ollut enää tota päällimmäisenä halu kokeilla tietenkin, mitä tämä maailma antaa. Ja ja kokeilla omia, omia siipiä, joka osittain on tietenkin ihan normaalia ja luonnollista, että, että nuori haluaa omilla, omilla siivillään lentää sillä lailla. Mutta se vei kyllä sitten, se, se armeijan aika oli sellainen, jossa, jossa mä selkeästi loitonnui kyllä uskon asioista. Ja tein, se päätöksen lähteä ihan omalle tielle, mutta mä en voi sitten niin ketään, ketään, muuta syyttää kuin ihan itseäni. Että se, se tapahtuu vaan ihan, sanotaanko sillä lailla, että ihmisen oman tai minun oman luontaisen ylpeyteni – seurauksena. Mä tein semmoisen päätöksen, mä ajattelin, että mä pärjään ilman Jumalaa ja pärjään ilman vanhempia ja sillä tavalla. Niin se vei sitten niin kauaksi, että mä oikeastaan ajattelin jossakin vaiheessa, että, että, että mä näytän, että mä en tarvitse Jumalaa. Ja että semmoinen hyvin ylpeä ja kova, kova, asenne sitten muodostui ajan kanssa. Ja se vei kauaksi Jumalasta tietenkin, mutta mä uskon, että se pohj pohjimmilta, niin mä aina jollakin tavalla tiesin, tiesin, mikä on totta ja mikä on väärää ja mikä on valhetta. Että kyllä se siellä oli syvällä sydämessä, mutta ei millään tavalla näkyvästi. Joo. Mites siinä meni monta vuotta? Tiedätkö sä, tai tiedät varmasti ja tiesit silloinkin, että isä ja äiti rukoilevat sun puolestasi siellä Etelä-Amerikassa, niin kestikö monta vuotta ennen kuin tapasit heidät sitten seuraavaksi? Y kertaa? Joo, kyllä, siinä meni. Ensinnäkin mä olin noin kahdeksan vuotta olin hyvin kaukana asioista, olin kaukana Jumalasta ja sillä omilla teilleni, mutta se oli joku noin seitsemän vuotta, että mä en nähnyt vanhempia lainkaan. Se on siinä iässä aika pitkä aika. Ja tota, voisi sanoa, että mä olin tavallaan niin tottunut jo siihen omillani olemiseen, mutta mutta kumminkin siinä, siinä aikana tuli sellainen aika syvä kriisi, syvä masennus mun elämäni oli hyvin lähellä ihan itsemurhaa siinä, siinä jossakin vaiheessa. Mutta ihmeellisesti sitten kumminkin Jumala esti sen, että mä en, mä en tehnyt sitä, mitä mä, mä suunnittelin sen ja olin oikein päättänyt sen. Mutta kaikki oli seurassa tässä minun ihan omasta päätöksestäni. No mutta jossakin vaiheessa sitten löysit tuon uskon uudelleen. Kyllä. Kerro lyhyesti, miten se tapahtui. No se tapahtui sillä tavalla, että minua pyydettiin eräälle lähetys lasten leirille tuolla Tampereen helluntaiseurokunnan leirikeskuksessa. Ja mä halusin mennä sinne vaan näkemään ystäviäni. Ei mulla ollut mitään tarkoitusta niin tehdä mitään uskorotkossa tai, tai uudistua sillä. Ja sellainen rakas isoveli, niin kuin Esa Salokangas, pyysin sinne ja mä sanoin hänelle, että en mä muuten lähti, kun sinä pyydät, niin mä lähden. Ja siellä mun silmä tavatti. Mä näin nuoret, jotka palveli Jumalaa, ne, jotka eli ihan semmoista päivästä elämää. ja, ja siinä loppuhetkessä sitten siellä siellä sitten minultakin kysyttiin, että, että miten mä tykkäsin leiristä, niin mä kerroin tämän, että mä näen, että täällä on moneen junaa ja, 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 minä olen jäänyt asemalle. Että mä näin, näin, tämän eron niiden, niiden välillä, jotka todella eli lähellä Jumalaa. Ja, sitten näin ne, jotka eli niin kuin minä, eli täysin tarkoituksetonta ja tyhjää elämää. Ja se avasi mun silmäni, niin mä sanoin, että ei, minä, en mä todellakaan, minä, tässä ei ole mitään järkeä jatkaa tällä tavalla, että tässä elämässä on mitään sisältöä. sitten, sitten mä sen puheeni lopuksi purskadin itkemään oikein hillittömästi ja koko leiri kaikki nuoret sitten tuli siunaamaan rukoilemun puolesta. Ja mä en edes sanonut mitään, että mä haluan tulla uskoon tai, tai tehdä nyt jonkun ratkaisun tässä, vaan, vaan se vaan tapahtuu että, että Siinä hetkessä mä koin niin valtavan su suuren Jumalan rakkauden ja siinä tapahtui jotakin sillä että mä vaan päätin, että nyt saa loppua toi, toi näytteleminen tai pelleily, mitä minusta se tyhjä elämä on ilman Jeesusta. Ja siitä lähti sitten uudestaan käyntiin aivan uusi seikkailu, ihana elämä Jeesuksen kanssa. Mm. Oliko sulle selvää, että sä haluat tulla lähetystyöntekijäksi? Ei, ei, se oli siis viho viimeinen asia, mitä mulla oli mielessä. Mä olin sen niin monta kertaa ajatellut. Että mä, mä olin nähnyt siis sen arjen ja tiedän, mikä hinnan lähetyssaarnajat joutuu maksamaan, varsinkin pioneeri työssä olevat uusien, uuden työn aloittajat ja seurakuntia perustajat, niin kuin isäkin, joka perustui yks, 11 seurakuntaa uruvaihin. Niin mä olin nähnyt sen, minkä monen hinta siitä on maksettavana. Mä on nähnyt sen arjen ja sen kaiken raaka niin työn ja taistelu. Ja, ja, vaikka saattaa olla, että on vaikeaa uskoa sitä, mutta mä en ole koskaan niin tykännyt olla esillä tai sillä tavalla. Mä että mä haluan olla mahdollisimman taustalla tai siis näkymättömissä. Ja mä että se on ihan viimeinen asia, mitä mä haluan tehdä, tuota, olla, tehdä lähetystyötä. Ja en mä niin ajate, vaikka mä uudistuin, tulin uudessa uskon, niin mä ei se ollut kyllä todellakaan ensimmäinen asia, mikä oli mielessä, vaan tietysti se rakkaus Jeesuksen, joka valtaa meidän, niin se panee palvelemaan ja se vie mukanaan. <laughs> ensimmäinen palvelutehtävä oli Pori ja seurakunnassa siivousryhmä ja sitten perustettiin sellainen lauluryhmä, jolla sitten laulettiin telttakokouksissa kaduilla ja muualla. Siitä se lähti vaan, se vei mukanaan niin, että kerran sitten Jumala puhui mulle hyvin selkeällä äänellä Espanjasta. Minua oltiin lähettämässä helposti, koska isä ja veljet ja sisä siellä oli ollut, mutta tota, mä en millään tavalla kokenut urua, että niin kutsumukseni kohteena, vaan, vaan Jumala puhui selkeästi Espanjasta ja näin se vaan meni, että minua vietiin rakkauden mm -hmm. siteen ja ja. tähän kutsumukseen. Mä, me, toi kello käy niin nopeasti, mutta tuota, sä menit naimisiin ja teillä on perhe. Montako lasta teillä on? Meillä on viisi lasta, neljä tyttöä, yksi poika ja Joo. seitsemän lasten lasta. Yksi vävy on Argentiinassa, yksi vävy Kolumbiasta, yksi vävy Espanjasta. neljä tytär on naimisissa urualaisen pojan kanssa. Ja, ja sitten pojalla on tällainen ihan suomalainen tyttöystävä, Erikoisuus no niin. meidän perheessä siis. Joo, ja sun lapsenlapset on siellä, tai teidän lasten lapset on Espanjassa. Kyllä. Joo, minkälainen maa Espanja oli tehdä työtä, jos sä vertaat sitä Uruguayhin? Kieli on sama. Mm, kieli on sama, mutta kulttuuri on hyvin, hyvin erilainen. Espanjan kansa on ylpeä kulttuurikansa, jolla on historia ja jotka ovat hyvin ylpeitä tästä katolisuudestaan, heidän uskonnostaan, historiasta ja kulttuurista. Ja se on ollut hyvin, hyvin, hyvin erilainen maaperä. Jumala on sielläkin ihmeellisesti tehnyt työtänsä. Ja, ja on alkanut kelpaamaan, kun, kun, kun on tullut tämä hu, valtava huumeongelma. Ja AIDS alkoi tekemään niittämään nuoria, nuoria ihmisiä rupesi kuolemaan. Sitä ei edes tiedetty, mikä tauti se oli silloin alussa, kun, kun siellä teemme työtä heidän keskustassa kaduilla. Ja, ja, se on vienyt monet perheet kyllä todella sitten niin todella etsimään apua jostakin. Ja se apu on löytynyt Jeesuksesta ja evankeliumi on vapauttanut näitä huumenuoria. mutta tota, se on ollut hyvin erilaista, hyvin erilaista kuin Monta kertaa, kun ajattelee sanaa lähetyssaarnaaja, niin tulee mieleen, että, että, siellä ne seisoo pöntössä ja puhuu, mutta mitä se käytännössä on ollut sun elämässä kymmeniä vuosien ajan? Käytännössä se on palvelemista, se on ihmisten rinnalla kulkemista, se on, se on työtä, näkyvätöntä työtä monta kertaa. Se, on, se, on se näkyvä osa on monta kertaa se kaikkien pienin osa siitä työstä. Elikkä se, se on hyvin monipuolista monella tavalla ja, ja tota, mä olen kokenut alusta lähtien sen, että mä olen sellainen henkilön työ sekatyömies. Että mä olen kaikella tavalla, millä mä olen kokenut, että mä voin olla edistämässä Jumalan valtakuntaa ja tehdä hänen työtään, niin olen ollut mukana. Eli miten mä nyt voisin sitä paremmin kuvata, ja mä osaan, osaan sanoa. Mutta hyvin, hyvin monipuolista ja mielenkiintoista. Ja kaikkien on se, kun näkee, että ihminen tulee elävään uskoon ja elämä muuttuu oikein sieltä sisältäpäin. päin. Mm. Että tämä on se suurin palkinto, mitä voi saada, nähdä, kun nuori tulee uskoon ja tämä nuori, hänen elämänsä muuttuu ja hän voittaa sitten toisia Jeesukselle. Työ jatkuu niissä omissa opetuslapsissa ja henkellisissä lapsissa. Mm. Joo, sä olit nuorena masentunut ja, ja turhautunut, eikä elämällä tuntunut olevan mitään merkitystä. Nyt kun sä eläkepappana katselet vuosia, vuosikymmeniä taaksepäin uskovaisen polkuasi, niin miten merkityksellisenä sä näet sen ja minkälaista elämä on ollut? Tulee hirveä kiitollisuus meille Jumalaa kohtaa. Toisaalta on tämmöisen elämän. Siis ei, mä en, en olisi voinut kuvitellakaan, että, että mä saan elää näin hienon elämän. Varsinkin eninä vuosina silloin, kun ei ollut mitään päämäärää oikeastaan. Silloin ei ollut tullut, tullut mieleenkään, koska ei mulla ollut edes mitään suunnitelmaa ee, ruveta Jumalan valtakunnan työhön, ei edes tulla uskoon, mutta Jumalalla oli ja mä Mitä mä ajattelin? Mä ajattelin no ensinnäkin tämä perhe, jonka Jumala on mulle antanut ja mun ihana Seija vaimoni, joka on elämäni tärkein ihminen tietenkin, joka on valtava Jumalan lahja. ensinnäkin se tapasimme tuolla raamattuopistolla Katin alassa ja se oli <laughs> se stori, joka voisi kertoa myöskin joku toinen kerta, miten Herra vahvisti tämä meidän liito jo sieltä, sieltä kun tapasimme. Mutta tota, jos mä ajattelen tätä mun elämääni, niin ei, mä en voi mitään muuta kuin ihmetellä ja olla täynnä kiitollisuutta. Että ihan, ihan voi, voi sanoa, että ei, ei, ei parempaa elämää. Mä en olisi voinut keksiä itselleni. Ja taivaassa nähdään sitten, että miten merkitystä on ollut silläkin siemenellä, mitä minä olen ollut kylvämässä yhdessä toisten kanssa tietenkin aina. Että se on, se on kaikki Jumalan suurta armoa ja hyvyyttä. Mm. Elämällä on rajat ja on a eri aikoja. Jos ajattelet, että nyt lähetystyö on tietyllä tavalla jäänyt sinne taakse ja nyt olet eläkepäivillä täällä Suomessa ja olet kotiutunut taas Suomeen uudelleen, niin millaisia unelmia sulla on nyt tulevaisuuteen, kun katselet? Ee unelmia minulla on. Pää, on se, että mä saan, saan edelleenkin toteuttaa sitä kutsumusta, jonka Jumala mulle on antanut. Eli voisin kertoa sen verran, että Porin lähetysseurakunnassa tänä päivänä. Me tehdään neljällä eri kentällä lähetystyötä, plus sitten tietenkin Porissa, meidän koti, meidän Jerusalemissa. Niin mulla on unelma se, että, että se siemen, mitä me kylvetään, mitä me autetaan kylvämään kansallisia työntekijöitä näillä meidän lähetyskentillä, että se tuottaa satoa. Ja että kerran, kun päästään perille, niin voimme nähdä, voimme nähdä tulosta siitä, siitä siemenestä, mitä ollaan saatu kylvää. Se on se mun suurin unelmani. Ja siitä, että näkee omien lasten valtavan totuudessa, niin kuin Apostoli Johannes sanoi siellä. Se on mun suurin unelma. Elikkä. Ei, ole arvo, ei mitään arvokkaampaa kuin se, kun yksi ihminen pelastuu, tekee, tekee todellisen parannuksen elämästä ja lähtee seuraamaan Jeesusta. Ei sen suurempaa iloa tai unelmaa mulla ei voi olla tässä elämässä. Ja, ja toivon, että voin olla Jumalan suunnitelmassa ja hänen tahdossaan hmm. edelleenkin. Tuossa, joo, sulla on vanha kirja tuossa pöydällä, joka olen ymmärtänyt, että tuo kirja on sulle rakas. Mitä tuo kirja tänä päivänä? Mikä, minkä haluaisit nostaa tässä meidän kuulijoille? Meillä on tässä neljä minuuttia aikaa, niin mikä se on se asia, mitä sieltä haluat nostaa? Mä haluaisin sanoa kaikille kuulijoille, että lukekaa Jumalan sanaa. Se on etukäteen kirjoitettu historia. Ei ole sen jännittävämpää kirjaa olemassa. Se, se ei ole mikään, se ei ole mikään tota, sellainen opus, joka kertoo jossakin menneestä, vaan se kertoo, myö se kertoo myöskin menneestä, mutta tästä päivästä ja tulevasta. Ja meidän silmien edessä kaikki on toteutumassa, mitä on kirjoitettu, ja, ja tulee toteutumaan nekin, vi mitä vielä ei ole toteutunut. Eli minulle se on jännittävin kirja, mitä on olemassa. <laughs> Sitä voi lukea niin kuin päivän sanomalehtiä, että Mä kehottaisin ihmisiä tutkimaan Jumalan sanaa ja tekemään sen rukoilun ja avoimen mieleen. Jos et ole lukenut raamattua, niin kehotan ja kannustan sinua siihen. Meillä mm. Me eletään hyvin jännittäviä aikoja, mutta Joel, pelottaako sinua tämä maailman aika ja mitä tuleman pitää? Ei, ei sitten tippaakaan. Mä voin sanoa, mä voi sanoa sen hyvin rehellisesti. Mä ei pelota, vaan mä näen, että kaikki nämä ajanmerkit, jotka ovat toteutumassa meidän silmiemme edessä, ne, Vie meidät lähelle sitä päivää, jolloin me saamme nostaa katseemme. Ja, ja, ja meidän vapautuksemme päivä on lähellä. Eli ollaan lähellä Jeesuksen paluuta. Ja se on autuas toivoja. Ja, ja ihana, ihana odotus, mikä on sydämessä Ei mitään pelkoa. Ei yhtään pelkoa. Tässä kun mä kuuntelen sinua, niin mulle tulee mieleen, että olet tyytyväinen mies, onnellinen mies. Tiedän, että elämässäsi on ollut haasteita ja vaikeuksiakin. Mutta miten löytää? tuommoisen rauhan ja, ja pelastusvarmuuden? Voiko sen kuka tahansa löytää? Kuka tahansa, joka panee kätensä Jeesuksen käteen. Ja sanoo, Jeesus, tässä on mun käteni, ota kiinni siitä, vie minua. Luottaa siihen käteen, siihen ihan käteen ja antaa elämänsä ehdoitta Jeesukselle. Kuka tahansa, joka haluaa tämän tehdä. Ja suosittelen, koska koska en mä olisi voinut parempaa ratkaisua tehdä. Monta asiaa mä kadun, mutta sitä mä en tule ikäänä katumaan, että mä kerran tein tämän päätöksen. Hmm. Jos ajattelee Suomea ja Espanjaa, ne on molemmat uskonnollisia maita. Täällä on luterilaisuus ja Espanja katolilaisuus, niin eikö se riitä ihmisille, että nimi on jossain kirkon kirjassa? Äh, ei todellakaan. Sanoisin, että sillä ei ole mitään merkitystä. Elämän kirjalla ainoastaan on merkitystä. Kyllä se täytyy henkilökohtaisesti ottaa vastaan. Se lahja tarjotaan, mutta jos et saa ottaa sitä vastaan, niin se jää sinne postiin tai matkalle jonnekin muualle. Sä koskaan pääse nauttimaan sitä lahjasta. Kyllä se täytyy henkilökohtaisesti ottaa vastaan ja silloin sitten on hyöty ja iloa. Ennen kaikkea. No, mikä on se perusta? Esimerkiksi sinun kohdallasi, millä perusteella sä aiot kerran päästä sinne taivaan? No ihan, ihan sillä perusteella, mitä Jeesus on tehnyt minun edessä. Ei sen perusteella, mitä minä olen tehnyt tai jättänyt tekemään. Ei mulla ole mitään muuta perustusta kuin Jeesus. Hänen rakkautensa todistaa minulle, että se mitä hän teki, se riittää. Ja silloin minäkin riitän Jumalalle, koska hän näkee Isä. Näkeminen minut Jeesuksen kautta. Ei mulla ole mitään muuta perustuta. Ei omat teot todellakaan. Niillä ei ole mitään merkitystä. Tiedätkö, jo meidän aika hurahti tässä näin nopeasti, Olo. olemme lopussa. No, niin. Et kiitos sulle kuule kovasti tästä tapaamisesta. Meillä olisi ollut vielä paljon puhuttavaa. Joo, kiitos Joh. vaan. <laughs> ja kiitos teillekin, hyvät ystävät, mukana olosta taas koputusohjelmassa. Jos sä haluat tukea koputusohjelmaa täällä TV7, niin tuossa ruudussa näet tavan, millä voit soittaa tuohon tukinumeroon ja tukea tv 7 työtä. Ja jos nimenomaan haluat, että koputusohjelma jatkuu, niin pankkisiirralla voit tehdä sen ja laita toi meidän oma tukinumero siihen viitteeksi. Kiitos mukana olosta ja nähdään taas ensi kerralla. Hei hei!